No niin, katti. No niin, katti katalos löytys. Tuolla se on kuusen juurella. Kohta tulee sieltä. Läki, mikä poika. Täällä me tosiaan ympäri vuoden talon takana mettässä. Täällä me kouhataan. Joo, ihan yhdessä. No niin, mihin me mennään? Mä otan kohta ne oksanpätkät ja sit sä saat jäädä tänne 3 tunniksi ulos. Juu, meillä on tää, juu, tai hänellä on tosi hauskaa. Sinne menee. Mistä on poikki taas? Moi moi!